No morjens, morjens, sen on Stimpaseta täältä katsojen haastekartasta ja katsotaan mitä täältä löytyy. Wow, wow, mitkä kamat heti aluksi. No nyt on kyllä hyvä meininki, kiitti näistä kamoista. Katsotaanpas, kaksi erilaista miekkaa. Miksiköhän mulla on kaksi erilaista? Voiko tietenkin käytä aina parempaa? Mikki 70 on ilmeisesti kirjoittanut nämä kartat, vaikka kartat, kun siis kirjat. Vaikka The Jaska 000 on kuitenkin lähettänyt kartan. Huijaa paljon, vaikeus tappaa. Vartijat vahti torneista ja muualta, astu kaikille laatolle, ei spawn pointteja pidä koko yö. Koko ajan yö. No ei siellä kyllä nytkään ole yö. Jos haluaa, että on yö koko ajan, niin kannattaisi mieluummin laittaa semmoinen komento, että on yö koko ajan. Moratimppa, olet kaverisi mökillä yöpymässä. Heräät aamulla ja ihmettelet, minne tyttöystäväsi on hävinnyt. Huomaat ikkunasta, että hänet on vangittu hylättyyn linnan vankitorniin. Linna näkyy ikkunasta. Päätät pelastaa hänet. No niin, no nythän on hyvä meininki heti alkuunsa. Mennään pelastamaan neitonen. Se on oikeeta meininkiä se. Siellä ilmeisesti on kuitenkin tulossa yö ihan kohta. Tuolla on linna. Ja ensin tietysti parkour. No mikäs kaveri se sieltä tulee viereen? Älä huoli, parkour on helppo matkan varrelta. Sinun täytyy löytää avain. Ensimmäiset viholliset ovat jo paikalla. Minua härnäämässä törkeitä sällejä ovat he. Jop! Yes. Menee mahtavasti, kivasti. Kumpi? Missä on avain muuten, by the way? Näkeekö joku avain? Onko se tuolla jossain ylhäällä? Ei näy kyllä boksia missään. Missä näkyy boksi? Entä jos me vaan räjäytetään ovi auki? Vanhaa kunnon timppastailia. Täällä kyllä näy missään mitään avainpaikkaa. Oho, tuolla meni jotain. Tuolla ylhäällä. Näittekö te? Jotain hassua tapahtui. No, ja matkamme jatkuu. Ehkä se avain jostain täältä hyppää. Tuollahan se avain varmaan on boksissa. Luultavasti. Ja. No! Mitä hittoa? Miksi et sä hypännyt, jätkä? Mä painoin kyllä hyppynappulaa. Ihan varmasti painoin. No nyt kyllä ei lähde tässäkään enää. Jop! Nohoho! Eikä. Siis ekalla vetäsin melkein parkour läpitte ja nyt sitten en pääse enää ensimmäistäkään kohtaa. Ei hyvänen aika. No meni ihan ohi. Tähän me sitten jäätiin. No mikä jätkä sä nyt on? Miksi sä näytät noin hölmälle? Ihme tyyppi. Häirittee mun elämääni. No eihän mä pääse tästä enää. Nyt ei ole enää mitään chanssiä, kuulkaa. No niin. Se on kun vaipuu tarpeeksi epätoivoa, niin kyllä rupee hypystä onnistumaan jälleen kerran. No niin. Lähetään sitten kokeilee, jos tällä kertaa vaikka on näissä. Näin, nyt ollaan täällä, heitää tänne spawn point. Näin. Ja sitten tuuuuudi! Yes. No ei täällä ollutkaan avainta. Höh, mistä mä avaimen nyt löydän? Hyvin selviydyit, Timppa. Sitten on tapettava. Linnan ensimmäiset vartijat. Onnea pelastusretkelle. Muista laittaa armorit päälle. Joo, mulla on armorit päällä, mutta missä sitos on avain? Ilmeisesti toi on toi avain. Jos sen saisi vaikka rikkoa siitä sitten näin. Niin joudun menee uudestaan tänne. Parkour, no en kyllä jaksa mennä. Ei kai me nyt enää tehdä parkouria, kun kerran päästiin jo läpi. Näin, eihän se ollut niin vaikeeta. Tota avain tohon kohtaan ja avataan ovi. Ei tälläkin tää on vartijoita ollut. Kävellään tästä sisään vaan. Helppoa kuin heinän tekoja silleen. Olis mun tonne ylös. Mitä tää sanoo? Etsi toinen avain jostain avainon vahtitornista. Jostain vahtitornista. Et saa hakea edellistä avainta. Muista astua kaikkien laattojen päälle. Niin monta kertaa, ettei tule enää yhtään mitään. Oi raitit, en ostanut kuitenkaan laattoja. Ei näy mitään laattoja missään. What? Mä oon ihan sekaisin jälleen kerran. Tosiaan pelata jälleen kerran tälleen aamutuimaan. Kello on vähän yli 8.
Joo, joo, joo. Mennään vahtitorniin kattelee, että mikä täällä on meininki. Elikkä yksi. Voi vitsi! Se tulee tuohon samaa kohtaa. Vitsi ärsyttävä. Ei pysty tota noin niinku hyppii kai monta kertaa. Okei, kaksi kaveria sieltä tuli. Mut ei tullut avainta. Tuliko? En näe avainta täällä. Näkee kukaan muu? Ei näe. Hyvä. Sitten jatketaan matkaa. Nää pitäisi jotenkin muuten merkata, että mä oon käynyt jo tuolla. Otetaan tosta rappunen pois, niin mä tiedän, että tuolla on käyty. Ei käydä sitten monta kertaa uudestaan. Avain, ootko sä täällä? Avainta ei näy. Korjaisin aasuojeen! Tää on aika helppoa, isipisi meininkiä kyllä. Noniin. Hyvä. Täälläkään ei ollut mitään avainta ilmeisesti. Olen aika varma tästä. Niin suuntaan tänne suuntaan oli menossa. Kaiket näin. Kaiket näin. Varmasti on avain jo jossain ollut. Ja sitten ne huutaa taas sillä katsojat, että... Älä nyt vittu katsomaan. Ui vitsi, se hyökkäs aika ikävästi. Dodi. Oot vielä. Lisää jengi. No ei tuu ketään enää tänne. Täällä torneissa mitään ollut. Nyt on mua ihan huijattu. Huijattu. Pimppa se tää. Onks tää viimeinen torni nyt sit? Täällä sen on pakko olla, eikö oo? Häh? What? Oh, pikku jätkä. Moro pikku. Ei sieltä tullu kuin yksi pikkunen vähän. Ei tuli ihan sieltä tonni. Noniin. Hyvää päivää herra. Herra, onks sun enempää tuossa? Ei täällä ollut mitään avainta missään. What? Tuolla on niinku käyty jo kaikissa torneissa. Joo, tuolla on käyty. Missä me sit seuraa? Oho, eihän mulla ei enää heidän energiikään. Katos. Yksi sydän jäljellä. Vaikka generoitais pikkasen lisää. Mut siis. Oliks tää paikka niinku tässä? Eiks täällä niinku oo muuta kuin toi yks... Oho, moro. Kuka sä? Ketäs te oot? Ketäs kavereita te oot? Oh, siinä oli muuten painolautta by the way. Toi ei muuten tee mitään tää painolautta. Kaiketi. No sen päälle on ainakin astuttu nyt monta kertaa. Uusia jätkiä vastustajia. Moro. Oi, älä nyt tapa mua hei. Ei saa tappaa. Se on törkeä. Miten mä löytänyt sitä avainta mistään? No eikö se jo mene rikki? Mikä sua hidastaa? Ajoa! Noniin! Hakkasin nyrkeellä paskaksi. On kova jätkä. Silleen käydäs katsoa, ketä täältä löytyy. Moro pahikset! Timppa sitä tuli pelastamaan tyttöseni. Oikon söpönainen tää. Tätä ei sanoa. Aa, tää loppu tähän vai? Hyvä, pelastit hänet. Missä sun naamassa? Naamaton nainen, voi ei! Hyvä timppa! Oh, vitsi! Putosinko alas sieltä? Kannattaisiko vaan katsoa, mihin kävelee jätkä? Eikä mennä ihan miten vaan. Mut mitäs tää nyt sanoo? Nyt tämä linna on tuhottu lopullisesti timpan ansiosta. Kiitos, että pelasit. Joo, siis muuten tää oli ihan hyvä, hieno juttu, mahtava, upea kartta, mutta missä se avain oli? Voiko joku kertoa, missä oli avain? Näittekö se jossain? Mä en löytänyt. Mut timppa sitä kiittää näihin tunneemia kuviin. Moro.